Rahajärveltä tulossa ja tuossa niin Harjusanterolle soitin, sillä on siellä kokki. Joku tuttu kokki niin vieraana ja minä sitten siinä Harjusanteron kanssa hoksatti, että niin sähän vois vähän taimenta kokata meille, että kun minä en osaa taimenesta tehdä mitään muuta kuin loimutaimenta tuolla mettässä. Lähdetään sinne ja mulla on takaboksissa taimenfileet mukana Rahajärveltä saadut, että eiköhän se niistä jotakin osaa loihtia. Tuoretta kalaa. Joo, tein tämmönen mökkiresepti tästä meidän kalaketosta. Täällä on Tero just kuorinut perunaa löytyy ja sitten on oita löytyy, koskenlaskijaa. Vielä löytyy jääkaapista tämmöistä savulohta, täällä heitään se sinne viimeiseksi. Antaa vähän makua siihen. Sitten on kermaa meillä ja tilliä tietenkin ja smetanaa. Sipulia ja porkkanaa löytyy ja täällä oli tätä kesäsipulia. Mikä nämä oli? Itse ollaan tässä pilkon nämä kasvikset tästä päässä vähän freesaamaan näitä, että antaa makua. Perunat ja porkkanat ja muut sipulia sinne sekkaan. Katsotaan nyt. Vähän tylsän lasit nämä puukot tässä keittää. Joo, mökkiolosuhteessa täällä. Pitäis Terolle vaan jotain enemmän. Jätkällä muuta terävää kuin oma mettäpuukko. Näinhän se on mettäpuukko, se pitäisi olla näissä. Joo. Seuraavaksi pitäisi alkaa freesaaneena kuulottamaan. Tää on ihan hyvää lämpöinen. Tuo yhden perunan välikko tulee pois. Oliko se nämä sinun kesäsipulit? Mikä ne on? Joo. Enää muuta tää. Mitäs tarkoittaa? Kapuusta joku. Semmonen CL. Tää. Joo, se on hyvä semmonen puinen laskas. Vähän voita heillä. Tämä on jo helvetin kuuma. Oho. Joo, kuumahan pitää olla just. No vähän. Hyvä. Tää on tänne nää kaikki. Aika turvakin lämmin. Joo, se on No vähän. aika nopea se. Voi ainakin aika kummaa täällä. No kyllä. Heitän nää perunatkin siihen. Miten sanoo sipulihommat, että niin? Nostetaan voisi heittää myöhemmin sitten. Niin, lopussa tai sitten vähän myöhemmin. Nää on nopea tulla. Näin joo. Oli joo. Ja ne on, me heitän aina perunatkin samalla. Kaikki menee hyvin. Ja on raikasta vettä. Vettä siihen. Niin, sitten heitän sitten siihen keittoon. Minkä verran ottaa? Kyllä sopii. Joo. Ruotoja se ei ottanut irti, se olisi samalla voinut. Joo, ne olisi kyllä molemmat. Sanotaan, että ei kovin hukkapallaa tule täällä. Kuten kalastus, sehän on kovin hommat ja kalastus loppupeleissä tämän kokkaaminen. Henkka häs huomattaa noita ruotoja, kun sehän syö sen kuulun. Ei, nää lisään tulee. No, mutta tämä, tosiaan tämä nahka tästä, ettei unohdu Tero vielä. Keitto itse nahka. Tämä menee ihan hyvin itse. Vaikka onkin vähän tylsät veitteet, mutta tässä on vähän haastetta olla tässä hommassa. Näinhän se on. Joo, se menee ihan hyvin. Tero meni tosiaan etsiä pihteä, mutta eihän se niitä löydy. Eikä nyt enää tarvikaan, kun mä olin jo niin nopea, että saa. Perkele. Sopii vielä palasia, leikataan tästä. Täälläkin on. No. Ruotoja löytyy vaikka mistäkö. Ei saanut tosiaan äsken irti niitä kaikkia.
No, mutta muutama ruoto, niin ei se kalassa haittaa. Niin, on vielä kyllä lähelle. Otetaan kato penkit tuohon oikein jutella. Kyllä. No, eikö me nyt tästä näin? Pistä kalat sekkaan. Kalat sekkaan ja... Jätetään kerma ja... Mutta ei sitä vielä sitä kermaa tarvitse pistää lopussa sitten. Ei, vähän aikaa tuossa. Tää on kyllä... Voita tuli aika paljon tässä, mutta... Täynnä olla. Tuo on hyvä taim, että se on niin kovin rasvainen kala. Niin, se ei ole valmiiksi rasvaa. Niin. Siinä on sitä hyvää rasvaa, mitä ihminen taluttaa. Niinpä. Ja tätte omega-3 vettää niin paljon kuin se Ei todellakaan. Kesällä ei tarvitse paljon syyä, kun auringossa on ja työ. Mikä se oli? Koko kesäkalassa.com. Joo. Sieltähän niitä löytyy. Tähän löytyy juttuja aina kesällä. Hetkellähän se manni. Niin joo. Hyvä on talvella kato lueskella, kun ei itse pääse kalalle. Me kun ajatellut, että jätkellä aina siellä etelämpänä Oulussa, niin meillähän se on etelä ja se ei Oulussa. Niin se on mullekin. Ja. Mulla polttaa vähän lusikat meillä. Niin. Latoi pois, että se ylikypsytty. Onko sulla semmoista jotta, mikä laittaa kattia alapuolelle? Niin, semmonen alusta. Ei mulla ole virallisesti semmoista, mutta pistää joku semmonen pata. No siinähän on. Sehän on virallinen. Oikein. Siihen nostaa. Siinä on ollut ennenkin vistä. Melkoinen. Siihen kauhoa vaan. Onko sulla semmoista isompaa semmoista? Ottaako kattila mukaan? Siellä ne pärjää lämmittää uudelleen siinä tuli. Sehän maistuu hyvää. Joo joo. Sipulia aika paljon. Sipulia, joo. On kyllä hyvä. Yllättävän hyvä. Jaa. No. Oikeinkin passelia. Otetaan sinne. Ruokaa näin kalareissun jälkeen. Hyvä. Kiitos kalamiehelle ja kiitos kokille. Kiitos apukokeille.